Tahdomme aloittaa saada tilaisuuden yhteisellä laululla 577, Jumalan kunniaksi. 577. Tahdomme kohdistua ja pyytää Jumalan siunausta tälle saarnatilaisuudelle Jaanus-sisarien johdolla. Niitä rakas taivaan Isä, siunaa sitä tämä saarnatilaisuus, mikä alkaa, ja siunaa se esirukouspyyntö, mitä ollaan esitetty, ja siunaa ne varat, mitä kerättiin, että ne voisi tuottaa hedelmää, ja siunaa kaikkia meidän omaisiakin, että hekin ottaisivat armon kutsun vastaan ennen kuin liian myöhäistä. Ja siunaa kaikkia yksinäisiä, jotka ovat vanhoja, eivät jaksa enää. Ole sinä heidän kanssaan turvana ja tukena. Olli vapahti Jeesuksen nimessä. Aamen. Aamen. Otamme tähän erityisen lauluesityksen. Mä kiitän Herraa. Lapset.
Nyt annan puheenvuoron veli Larimirille. Toivon ja rukouksen on, että Herra siunaisi meille sanansa tänä sapatina. Amen. Monet ihmiset maailmassa harrastavat erilaisia urheilulajeja. Vielä useammat ihmiset haluavat katsoa urheilukilpailuja. Aiheemme tänään on, kuinka voin tulla olympiavoittajaksi tai mestariksi. Vastaus on, että se vaatii säännimätöntä harjoitusta. Ja miten on henkilisessä mielessä, mitä apostoli Paavali sanoo tästä? Alkutekstinä luemme ensimmäinen korintalaisten kirjasta luvusta 9 ja jae 24. Ettekö tiedä, että jotka kilparadalla juoksevat, ne tosin kaikki juoksevat, mutta yksi saa voittopalkinnon. Juoskaa niin kuin hän, että sen saavuttaisitte. Niin tässä apostoli Paavali vertailee kilpailut, mitä silloin hänen aikana oli. Niin kilparadalla juoksemiseen. Niin juoksemiseen. Se on ollut yleistä silloin näkyä. Ja hän käyttää tämän esimerkiksi uskoville ihmisille on sama, että meillä on henkilöinen kilparada
Ja meillä on juoksemista myös hengellisessä mielessä. Ja niissä urheilulajissa, kun on kilpailuja nykyaikana, yksi on ainoa, joka saa sitten jokaisen lain, kilpailun lain ensimmäisen paikan, eli kultamitali. Ja apostoli sanoo tässä, juoksukaa niin kuin hän, että sen saavuttaisitte. Ja niitä määräyksiä, mitä on, jotka on olemassa, pitää täyttää. Ja ne, jotka tulevat maailmaan, saavat sitten olympiamiestariksi, tulla olympiamiestariksi. Takana on ollut kova työ ja paljon harjoituksia. Ja yleensä ihmiset alkavat ihan nuoruudesta, alkaen ihan lapsuudesta. Ja hengellisessä mielessä meillä on sama, jatkuvasti pitää olla onnistuksessa hengellisessä kilparadalla ja vaeltaa tai juosta meille annettujen neuvojen mukaan tästä kirjassa, eli Raamatussa meillä on annettu ohjeita, kuinka meidän tulee juosta täällä hengellisellä kilpailuradalla, että saisimme se palkka, mitä Jumala haluaa antaa. Mikä on ero täällä maan päällä niitä urheilukilpailujen ja hengellisen, no se on vähän, ei oikeasti voi sanoa kilpailuun, mutta vaeltamisen välillä, mikä on ero? Kaikki saavat palkinnon. Niin, hengellisellä radalla kaikki voivat saada palkkaa, ikuisen elämää, mutta täällä maan päällä ne kilpailut, mitä ihmiset järjestävät, ainoastaan yksi on, joka jokaisella lailla, yksi on, joka saa ensimmäinen paikka ja kultametalli. Mutta Jumala on luvannut sitten uskolliselle, jokaiselle uskolliselle, että hän saa palkkaa. Eli siinä on paljon parempi juosta. Ja mahdollisuus, parempi mahdollisuus. Joo, ja niin on. Saada sitten palkintoa. Ja Paavali sanoi, juoskaa niin kuin hän, että sen saavuttaisitte. Palkinnon saaminen vaatii paljon valmistautumista ja vaivaa. Me luemme samasta luvusta, 1. Korintalaisten 9 ja 25. Mutta jokainen kilpailija noudattaa itsensä hillitsemistä kaikessa, he saadakseen vain katoavaisen seppeleen, mutta me katoamattoman. Eli on suuri ero maallisessa kilpailussa saadaan katoavaisen seppeleen, mutta henkilöisessä katoamaton ikuisen elämään. Ja mistä meidän tulee sitten pidättää itseämme ja harjoitella kohtuutta? Monesta asiasta.
Monet asiat, mitä tämä maailma tarjoaa, ne on esteenä sitten uskon tiellä, eli täällä kilpailuradalla, mitä meillä on. Ja jos emme noudattaa esimerkiksi terveysuudistuksen periaatteet, kohta ihminen tulee sairaksi ja heikoksi. Jos emme harjoita raittiutta, silloin on hyvin vaikea olla kärsivällinen. Terveytemme siis pahenee ja huononee. Luemme ensimmäinen korintalaisten kirjasta luvusta 6 ja jakeista 19 ja 20. Vai ettekö tiedä, että teidän ruumiinne on Pyhän Hengen temppeli, joka henki teissä on ja jonka te olette saaneet Jumalalta, ja ette te ole itsenne omat, sillä te olette kallisti ostetut. Kirkastakaa siis Jumalaa ruumissanne. Niin, eli apostoli Paavali muistuttaa, että me olemme Pyhän Hengen temppeli ja Jumalan henki asuu meissä. Ja me emme kuulu itsellemme, me kuulumme Jumalalle. Siis todistuksissa kahdesta syystä on selitys, että kahdesta syystä me kuulumme Jumalalle. Ensimmäinen on, että Jumala on meidän luojamme. Ja toisen syy on, että Jeesus Kristus on kuollut edestämme ja sen takia me kuulumme Jumalalle. Ja tärkeää on, että me pidämme huoli meidän ruumistamme tästä henkilöisestä temppelistä, että se pysyy sitten kunnossa ja puhtana ja Jumala saisi asua meissä. Ilmestyskirjasta luemme luvusta 14 ja jae 12. Tässä on pyhien kärsivällisyys. Niiden, jotka pitävät Jumalan käsky ja Jeesuksen uskon. Ja kärsivällisyydestä mainitan tässä. Jos me emme ole kärsivällisiä, emme voi pitää kaikki Jumalan käsky myös. Ja silloin meillä ei ole Jeesuksen usko. Tarvitsemme raittiutta. Ensimmäinen korintalaisten kirjasta jälleen luemme luvusta 9 ja jakeista 26 ja 27. Minä en siis juokse umpimähkään, en taistele niin kuin ilmaa osujen. Minä en siis juokse umpimähkään, en taistele niin kuin ilman housujen, vaan minä puritan ruumistani ja masenan sitä, ettei minä, joka muille saarnaa, itse ehkä joutuisi hyljättäväksi. Niin. Eli juoksu ei saisi olla sattumainen, vaan meillä pitää olla päämäärä. Niin, päämäärättömästi. Niin on. Urheilijalla on päämäärä, että hän haluaa saada ensimmäinen paikka ja hänen katseensa on sinne päin, missä
sanotaanko finaaliksi? Maali. Mm-hmm. Joo. Ja se on päämäärä. Ja hengellisessä mielessä meillä pitää olla nimenomaan päämäärä. Palvella Herra uskollisesti ja saada se palkka, mitä Herra on antanut. Ja meidän juokseminen ei saisi olla, niin kuin sanoin, sattumainen, vaan päämäärän mukaan ja ohjeiden mukaan vaeltaa, niin kuin Jumala on ilmoittanut sanansa kautta. Minkä vaikutukseen Jumala antoi, siis vakuutukseen Jumala antoi apostoli Paavalille hänen elämänsä lopussa? Luemme toisen Timoteuksen kirjasta luvusta 7 ja jakeista, siis luvusta 4, anteeksi, jakeista 7 ja 8. Minä olen hyvän kilvoituksen kilvoitellut, juoksun päättänyt, uskon säilyttänyt. Tästä edes on minulle talettettuna vankuskauden seppele, jonka Herra vankurskas tuomari on antava minulle sinä päivänä, eikä ainoastaan minulle, vaan myös kaikille, jotka hänen ilmestymistään rakastavat. Eli Herra antoi Paavalille, siis apostoli Paavalille, tämän vakuutuksen, että hän oli kilvoittelut oikealla tavalla, juoksu on päättynyt, usko on säilytetty ja hänelle on talettuna vankuskauden seppele. Hieno asia ja varmasti monille uskoville aivan loppuun vaiheessa, ennen kuin silmät menee kiinni, Jumala antaa tämä vakuutus, että hän pelastuu. Niin minun setäni, kun nukkui pois, kasvoihin jäi hymy. Ja varmasti se johtui juuri siitä, Jumala antoi hänelle se vakuutus, että hän pelastuu. Juoksu oli päättynyt onnellisesti. Mitä Jumala lupaa niille, jotka selviävät koettelemuksesta? Me luemme Jaakobin kirjasta luvusta 1 ja jae 12. Autua se mies, joka kiusauksen kestää, sillä kun hänet on koeteltu, on hän saava elävän kruunun, jonka Herra on luvannut niille, jotka häntä rakastavat. Siis täällä puhutaan elämän kruunusta. Siis ketkä saavat sen? Ne, jotka kestävät kiusaukseen. Se on annettu koetukseksi. Ja kun kestämme niitä koetuksia, jotka Jumala salli meille, tuloksena on elämän kruunu. Ja ilmestyskirjasta luemme luvusta 3. Ja 11. Minä tulen pian, vapahtaja sanoo, pidän mitä sinulla on, ettei kukaan ottaisi sinun kruunuasi. Tästä me saamme sitten ymmärtää, että on vaara olemassa, että voimme menettää.
että se elämän kruunu, mikä on luvattu. Juoksun aikana, jos ihminen lopettaa juoksemista, jos kääntyy taaksepäin ja alkaa rakastamaan enemmän tätä maailmaa kuin Jumalaa, hän menettää kaikki silloin. Sen takia meidän ei tulisi lopettaa tämä juokseminen, vaan juosta aivan loppuun asti. Ja kun voimat ei riitä, meillä on luvattu apua. Varmasti ehkä YouTubesta tai jostakin joskus laitetaan niitä, näytetään, missä kilpailevat invalidi-ihmisiä. Ja paralympialaiset. Joo. Ja heillekin annetaan palkkaa. Uskon tiellä on aivan sama, että Jumala antaa mahdollisuuden aivan kaikille, riippumatta siitä, mistä kunnossa ihminen on. Onko hän aivan terve ruumista tai on vähän sairas. Jumala antaa mahdollisuuden aivan kaikille. Ja Herran armosta me saamme palkkaa. Mihin Jumala kutsuu meitä, apostoli Pietarin sanoin mukaan? Me luemme nyt ensimmäinen Pietarin kirjasta luvusta 5 ja jakeesta 1 jakeeseen 5. Vanhempia teidän joukossanne minä siis kehotan, minä, joka myös olen vanhi ja Kristuksen kärsimysten todistaja ja osallinen myös siihen kirkkauteen, joka vastedes on ilmestyvä. Kaikkaa teille uskottua Jumalan laumaa, ei pakosta, vaan vapaaehtoisesti Jumalan tahdon mukaan, ei häpeällisen voiton tähden, vaan sydämen halusta, ei herroina valiten niitä, jotka ovat teidän osallenne tulleet, vaan olen laumalle esikuvana, niin te ylipaimenen ilmestyessä saatte kirkkauden kuihtumattoman seppeleen. Samoin te, nuoremmat, olkaa vanhemmille alamaiset ja pukeutukaa kaikki keskenäiseen nöyryyteen, sillä Jumala on ylpeitä vastaan, mutta nöyrille hän antaa armon. Niin, kuinka meidän tulisi käyttäytyä rakkaudella, palvellaan toinen toistamme. Ja nöyrällä mielellä aina palvella Herraa. Tässä lopussa oli sanottu, Jumala on ylpeitä vastaan, mutta nöyrille hän antaa armon. Ja tässä apostoli mainitsee niistä hengellisistä paimeneista. Jos he palvelevat Jumalaa ja palvelevat seurakuntaa oikealla tavalla, kun ylipaimenen eli Jeesus Kristus ilmestyy, saatte kirkkauden kuihtumattomaan seppeleen, apostoli sanoo. Ja
Herra, auttakoon, että me palvelisemme juuri niin kuin tässä neuvotaan. Minkä lupauksen Jumala antoi seurakunnalle? Me luemme toisesta luvusta ilmestyskirja, toinen luku jäi 10. Älä pelkää sitä, mitä tulet kärsimään. Katso, perkele on heitettävä muutamia teistä vankeuteen, että teidät pantaisiin koetukselle ja teidän on oltava ahdistuksessa 10 päivää. Ole uskollinen kuolemaan asti, niin minä annan sinulle elämän kruunun. Niin. Tässäkin mainitaan elämän kruunusta. Milloin Jumala antaa elämän kruunun? On sanottu, ole uskollinen loppuun asti. Ja sinä saa elämän kruunun. Meidän pitää olla varoillaan, ettemme menettäisi tämä ihana palkka, mitä Jumala on luonut. Tässä 10. päivästä on ahdistuksen päivistä mainitaan. Ne on kuvannollisia päiviä. Se tarkoitti se aikakausi Rooman valtakunnan aikana vielä, kun oli se pakanallinen Rooma. Ja oli 10 vuotta vaino seurakuntaa vastaan. Ja sanoma oli, mutta tämä sama sanoma kuuluu meillekin tänä päivänä, koska meidän edessämme on myös vainon jälkeen uskon takia. Ja Jumala puhuu meillekin tänä päivänä, ole uskollinen kuolemaan asti, niin sinä saat elämän kruunun. Jumalan seurakunta voittaa suuressa taistelussa. Ilmestyskirjasta luemme jälleen luvusta 12 ja 1. jae. Ja näkyi suuri merkki taivassa, vaimo vaatetettu aurinkolla ja kuu hänen jalkojensa alla ja hänen päässään seppeleinä 12 tähtiä. Eli tämä seppele, eli kruunu, se kuvaa voittoa. Seurakunta voittaa lopussa. Meillä on monta paikkoja Raamatussa ja myös profeetian hengissä, mistä puhutaan tästä suuresta voitosta, joka tapahtuu maailman historian loppuun vaiheessa. Ja samasta luvusta me luemme siitä voitosta, ilmestys 12 ja jae 11. Ja he ovat voittaneet hänet karitsan veren kautta ja todistuksensa sanan kautta. Eivätkä ole henkensä rakastaneet, vaan olet alti kuolemaan asti. Kuolemaan asti Jumala odottaa meistä uskollisuutta. Ettemme anna periksi milloinkaan, vaikka mitä tapahtuisi. Niin me luemme nyt parhaillaan suuri taistelu ja niitä uskon puhdistaja pimeys keskellä ajasta, kuinka he taistelivat ja Jumala oli heidän kanssaan. Ja kun heitä oli teloitettu, ne, jotka jäi jäljelle, eivät olenkaan pelästyneet, vaan he edelleen palvelivat Jumalaa.
Ja heille annetaan sitten elämän kruunu. Ja luemme ilmestyskirjasta luvusta 19 ja jae 7. Iloitkamme ja riemuitkamme ja antakamme kunnia hänelle, sillä karitsan häät ovat tulleet ja hänen vaimonsa on itsensä valmistanut. Eli näistä sanoista tulee selväksi, että karitsan vaimo eli seurakunta lopussa, se on valmis ennen Kristuksen takaisin tuloa, se on valmis ja hän kohtaa tulevaan vapahtajaan. Ja luemme ensimmäinen tesalonikalaisten kirjasta suuresta voitosta vielä luvusta 4 ja jakeesta 16 ja jakeeseen 18. Sillä itse Herra on tuleva alas taivasta, käski huuton, yli enkelien äänen ja Jumalan pasunaan kuuluessa, ja Kristuksessa kuolleet nousevat ylös ensin, sillä itse Herra on tuleva alas taivasta, käskihuudon yli enkelin äänen ja Jumalan pasunnan kuuluessa, ja Kristuksessa kuolleet nousevat ylös ensin, sitten meidät, jotka olemme elossa, jotka olemme jääneet tänne, temmataan yhdessä heidän kansaan pilvissa Herraa vastaan yle ilmoihin, ja niin me saamme aina olla Herran kanssa, niin lohduttakaa siis toisianne näillä sanoilla. Tämä on se tapahtuma, joko meidän edessämme. Kun Herra tulee, silloin vankuskat muutetaan. He saavat sen palkan, he saavat kuolemattomuuteen. Ja samasta asiasta mainitaan ensimmäinen korintalaisten kirjassa luvussa 15, jakeet 54 ja 55. Mutta kun tämä kuolevainen pukeutuu kuolemattomuuteen ja tämä kuolevainen pukeutuu kuolemattomuuteen, silloin toteutuu se sana, joka on kirjoitettu. Kuolema on nielty ja voitto saattu. Kuolema, missä on sinun voittosi? Kuolema, missä on sinun otasi? Siis kuolemaa on voitettu, voitto on saatu. Kuolemalla ei ole enää valtaa Jumalan kansalle. Kuolema poistetaan. Enkelisen kentän ensimmäiset mestarit saivat palkintonsa. Henok, Mooses, Elia ja 24 vanhinta ovat jo Jumalan ikuisessa valtakunnassa. Mooses ja Elia tulivat taivasta tukemaan vapahtajamme ennen kuin hän meni Getsemaniaan ja Golgotaan. Hänen viimeisessä taistelussa saatana vastaan. Ja Getsemanian puutarhassa Jeesus voitti. Ja uhrillaan Golgotalla Jeesus sovitti meidät taivallisen isämme kanssa.
Luemme Enokin palkinnosta. Todistuksen paikkakirjasta henkilöisiä kokemuksia sivulta 46. Sitten minut vietiin maailmaan, jolla oli 7 kuuta. Siellä näin hyvän vanhan Enokin, joka oli muutettu. Hänelle oli oikeassa kädessä suloinen palmu, jonka jokaiselle lehdelle oli kirjoitettu voitto. Hänellä oli päänsä ympärillä häikäisevä valkea seppele, ja siinä oli lehtiä, ja joka lehden keskelle oli kirjoitettu puhtaus. Seppeleen ympärillä oli eri värisiä kiviä, jotka loistivat kirkkaammin kuin tähdet, heijastujen kirjan kireimmille niissä suurentaen. Hänen päänsä takaosassa oli seppelettä rajoittava kaari, ja kaarille oli kirjoitettu tyhjyys. Seppelen ympärillä oli loistava kruunu, joka paistoi aurinkoa kirkkaammin. Kysyin, oliko tämä se paikka, jonne hänet maan päältä viettiin. Hän sanoi, ei ole. Kaupunki on minun kotini. Olen vain käymässä täällä. Hän liikkui siellä yhä vapaasti kuin kotonaan. Pyysin seurassani olevalta enkeliltä saada jäädä sinne. En voinut kestää ajatusta, että tulisin jälleen takaisin tähän pimeään maailmaan. Enkeli lausui, sinun täytyy palata takaisin, mutta jos pysyt uskollisena, on sinulla etuoikeus 144 000 kanssa vierailla kaikissa maailmoissa ja katsella Jumalan käteen tekoja. Niin, Jumala näytti sisar Whitelle Enokia, joka on jo taivassa, ja hän on asunut siellä jo kauan aikaa, useampia tuhansia vuosia. Minkä palkinnon Jumala on valmistanut kaikille uskollisille? Samasta kirjasta luemme sivulta 319 ja 320. Näin sankin suuren joukon enkeleitä tuovaan kaupunkista kaikki kirkkaita kruunuja jokaiselle pyhälle kruunu, johon oli kirjoitettu hänen nimensä. Jeesuksen käskystä enkelit toivat kruunut hänelle, ja oikealla kädellään suloinen Jeesus panni kruunut pyhien päähän. Samalla tavalla enkelit toivat harput, ja Jeesus ojensi nekin pyhille. Johtava enkeli antoi ensin sävelen, ja sitten kaikki äänet yhtyivät kiitokseen ja onnekkaaseen ylistykseen, ja jokainen käsi kosketteli taitavasti harpun kieliä, saaden aikaan ihanaa
sointuvaa ja täydellistä soittoa. Sitten minä näin Jeesuksen ohjeavan lunastetun joukon kaupunkin portille. Hän tarttui portin työntäjän sen taaksepäin kiltävillä sarannoilla ja käski kansojen, jotka olivat säilyttäneet totuuden, käydä sisälle. Kaupunkissa oli kaikkia, mistä silmä saattoi nauttia. Joka paikassa he näkivät suunnatonta loistoa. Sitten Jeesus katseli lunastettuja pyhiä. Heidän kasvonsa säteilivät kirkkautta. Kiinnittäessään lempeät silmänsä heihin, hän lausui täydellisellä sointuvalla äänellä. Minä näin sieluni taivaan hedelmät ja olen tyydytetty. Te saatte nautia tästä määrättömästä kirkkaudesta ihan kaikkeen. Teidän murhenne ovat loppuneet. Kuolema ei ole enää oleva, eikä surua, eikä parkkua, eikä kipua ole enää oleva. Minä näin lunastettujen kumartavan ja heittävän kiemeltävät kruunussa Jeesuksen jalkojen juuren. Ja sitten kun hänet heillä kätensä oli nostanut heidät ylös, he koskettelivat kultaisia harppujen täyttäen koko taivaan ihanalla soitolla ja lauluilla Karitsan kunniaksi. Niin, ajatelkaa, täällä on selitys siitä ihanasta palkasta. Mitä tapahtuu, kun vankuskat viedään taivaaseen? Eli kaikki, mitä tässä on etukäteen näytetty sisarvaitille, se tulee tapahtumaan. Pelastetut saavat olla ikuisesti siellä. Palko on ihana. Ja sen vuoksi meidän pitää jatkaa juoksemista henkisellä kilparadalla. Ja Jumala meitä auttakoon, että elämämme loppuun vaiheessa voisimme sanoa samat sanat, mitä apostoli Paavali sanoi. Minä olen hyvän kilvoituksen kilvoittellut, juoksun päättänyt, uskon säilyttänyt. Tästä edes on minulle talettuna vankuskauden setteleen. Herra meitä siunatkoon ja auttakoon, että voittaisimme ja pääsisimme taivaaseen. Saisimme ikuisen elämään. Tämä on toivon ja rukoukseni. Ja minun rukoukseni on, että kaikki me saisimme olla siellä. Aamen. Aamen. Kiitän Jumalaa näistä sanoista ja kiitos eli Varmisille näistä sanoista, miten meidän tulee juosta oikealla kilparadalla. Mutta miten meille voi käydä, jos juoksemme umpinäkkään? Thank you.
Niin, sinne voi käydä rumpinäkkää juokseen. No niin. Me puhumme otsoluuhun. Mutta sitten otan nyt loppuarvon. 584. 584. Rukoilemme vielä veli Painerin johdolla. Meidän rakas taivallinen pyhäisämme, jälleen entenä pyhänä sapattina Jeesuksen nimessä tulemme sinun eteesi. Kiitämme Herra sanastasi, mitä saimme tutkia läksyjen välityksellä. Kiitämme myös tästä aiheesta. Siunaa Herra meidän henkilöiden juoksumme ja vaelluksen täällä maan päällä. Auta, että se ei olisi turhaa, vaan saisimme se ihanan palkan, jonka olet luvannut kaikille uskollisille. Herra, sinä olet voiman lähteä. Vain sinun kauttasi me voimme voittaa. Ole sinä kansamme ja auta meitä taistelussamme. Lähetä meille apua ylhäältä. Herra, muista seurakuntasi täällä maan päällä, tässä Suomessa ja kaikkialla ympäri maailmaa. Ole vahvusten ja sairaiden kanssa.
Siunaa myös nuorisomme, siunaa kiinnostuneita, siunaa ne, jotka etsivät sinua. Auta, että pian pelastettujen lukumäärä tulisi täyteen. Niin Herra, mitä väärin olemme tehneet sinua vastaan, anna meille anteeksi. Jää luoksemme siunaten kanssamme. Haluamme esittää myös se esirukouspyynnön. Siunaa veli Perttiä ja auta hänen terveytensä suhteen. Auta, että hän saisi helpotusta niissä vaivoissa, mitä hänellä on tällä hetkellä. Johta sinä kaikessa ja kirkasta nimesi. Tulkoon sinulle kunnia ja kiitos kaikesta Jeesuksen nimessä. Aamen. Laulamme vielä 424 ja saamme Herran siunauksen. Ja Herra puhui Moosekselle, sanoen, puhu Aaronille ja hänen poilensa ja sanoo, siunatessanne israelilaisia, sanokaa heille, Herra siunatkoon sinua ja varjelkoon sinua, Herra valistakoon kasvonsa sinulle ja olkoon sinulle armollinen. Herra, kääntäkoon kasvonsa sinun puoleesi ja antakoon sinulle rauhaa. Aamen. Aamen. Thank you.
Jumalan palvelus on päättynyt, tässä on väliaika ja ruokailu ja sen jälkeen rukouskokous.